Ja nyt me ollaan saatu meidän jouluspesiaaliin haastateltavaksi Indika-yhtyeen laulaja Jonsu. Jonsu, mitä joulu merkitsee sulle? No joulu merkitsee mulle ystäviä, perhettä, joululauluja ja jotenkin sellaista ihanaa, hyvää, lämmintä fiilistä. Joulun ei ajatella mitään pahaa eikä synkkää. Vietät sä yleensä joulua silleen, että on kaikki kinkut pöydässä. Oot muuten varmaan, ootko sä kasvissyöjä? Joo. Niin, ettei varmaan kinkkua pöydässä, mutta mitä löytyy ruokapöydästä jouluna? No itse asiassa mä tykkään kyllä kaikista noista joululaatikoista tosi paljon. Maksalaatikkoa lukuun ottamatta. Niin. Mutta mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä laittanut itse joulupöytää. Että mä oon yleensä mä oon viettänyt mun perheen kanssa joulua. Ja se on jotenkin, mä oon mun lapsuuden kodissa viettänyt melkein kaikki joulut mun koko elämästäni. Ja se on mulle aika vaikea lähteä jouluksi pois. Niin, että oot sä vieläkin niin kuin kotona aina jouluna? No kyllä mä yleensä aina oon jouluna, ainakin vähintään käyn kotona. No mikä on sitten parasta joulussa? Onko joku tämmönen ehdoton kohokohta, jota sä aina odotat niin kuin joulusta, että pääsee kokemaan taas tän? No, mä oon ihan pikkasen sokeriaddikti kyllä, että mä varmaan odotan suklaasyöntiä. Okei. Ja ei vaan, mä odotan tätä jouluiltaa, jouluaattoiltaa, se on hirveän hauskaa, silloin aina pelataan. Ja ehkä sitä sellaista fiilistä, että ei ole kiirettä mihinkään. Sullakin aika paljon niin kuin on keikkoja ja näitä, niin onko joulu semmoista rauhoittumisen aikaa sulle? On. Joo, joulu on ollut meille sellainen yksi harvinainen pyhistä lomista, jolloin ei ole tehty ikinä keikkaa. Että se on uusi vuosi aina välillä uhrattu, mutta joulua ei uhrata. Vietättekö te sitten joulunkin niinku yhdessä Indikan kanssa vai ootteko te silloin niinku kerrankin erossa toisistaan? Me yleensä nähdään niinku päivä tai kaksi päivää ennen jouluaattoa ja pidetään sellainen yhteinen kokoontumishetki ja pieni joulunvietto keskenään, mutta ei me jouluaattona me ei yleensä nähdä. No ootko tehnyt sitten mitään joulubiisejä? Monilla artisteilla on tehnyt niinku jollekin joululevyille jotain biisejä, niin onko sulla jotain? Ja onko se niinku tämmöinen, että se voi ihan kertoa? Itse asiassa Indikan eka biisi, minkä avulla me saatiin ainakin meidän ensimmäinen managerisopimus, oli nimeltään juurikin joulubiisi. Ja me ollaan mietitty aina, itse asiassa me ollaan varmaan joka joulu mietitty, että no jos se nyt julkaisisi, mutta ei me olla ikin vielä julkaistu. Ettekö te ole ylpeitä siitä? Se on vähän siinä ja siinä. Mä tavallaan tykkään siitä, mutta mä en ole ihan varma, koska siinä on niin kuin helposti joululauluissa, niin siinä on ehkä vähän sellaiset kornit, joulusanat, ja nehän on hirveän hyväntahtoiset ja söpöt, mutta mä en ole ihan varma, haluanko mä julkaista niitä. Onko teillä muuten semmoinen niin kuin fiilis, että joululevyä ei ikinä tehdä, vai onko semmoinenkin niin kuin auki, että kyllä semmoisenkin voisi tehdä? Kyllä, jos tulee sellainen fiilis, niin sen voi tehdä. Niin, mutta ei nyt ole mikään hirveä hinku lähteä tekemään no semmoista. Ei, jos lähdetään siitä, että jos ehkä joskus no joulubiisi julkaisisi, niin. Ehkä se olisi hyvä juttu. Se olisi aloitus. Niin, no kerro vielä. Miten vietät tämän vuoden joulun? Oletko miettinyt vielä, että miten tämä joulu menee? Mä en ole ihan varma. Talvijoulu on vähän siinä ja siinä, että mä oon pikkasen miettinyt, lähdekö mä matkustamaan, koska mä tiedän, yksi mun hyvä ystävä häippäs Etelä-Amerikkaan, Kostariikkaan ja muutti sinne keskelle ei mitään. Ja perusti hevosfarmin ja aivan ihanan hippikylän, jossa asuu kaikkia mahdollisia taiteilijoita ja niillä olisi tosi hyvät uuden vuoden bileet siellä. Että se voi olla, että mä suuntaan tänä vuonna poikkeuksellisesti sinne suuntaan, mutta riippuu vähän levyntekoaikatauluista. Mut nyt nopeasti vaan päätöksiä, sillä enää joulu on ihan muutama päivä tässä niin. Näin. Et joulukuun puolella kuitenkin ollaan, mutta oikein hyvää joulua Jonsu sulle. Kiitos paljon, samoin sulle ja kaikille kuulijoille.